Tá na multa, é nóis. Escuta a carta, escuta isso. Despиз isso. Escuta a carta, quando for. Ah, карточка, ну просто типа информация. Это твой саге, гато, я свит, не тукул у Давайте вы толпой заходите. Я не лан спайки. О, менило. Окс сун вали. Хил можно? Сети будет. Oh, joku tulee B:ltä. Sieltä niinku yläkautta. Mun tuli trappi. Se Phoenix oli. Asan Piti tuo. budjet na näiti. No eikä ollu! Se on siellä. Miks sä hyppäät? Mä sais kuollu edes. Oli toi oli Cypherin ääni. Täytyy sen olla mies. Kuulitko nyt se kuulosti? Kuulostaa vähän ton muiselta. Maskuliiniselta. Jep. Missä mä voin muteen? Tossa. Toi. Ja toi. Mä mutesin. Sitten mä hoitin pizdusta. Mä mutesin sen. Miten se kuuluu? Tiedä, mulla on aika vähän helttiä. Heitän tähän trappia ainakin. In case toi kuolee. Aa, on kyllä tapettu kaksi. Et voitte melkein kääntyä. Ja siellä on selkeästi joku siellä B. Okay, let's go. Älä jätä mua yksin. Tuo, tuo. Midissä on joku. Minissä oli Omen. Omen vissiin kuoli. Näittekö se sovaan siis vai kenttä näyttää? Joo. Joo mä taas. Vaihdeltiin vaan koko Eps-paikkaa. Heitän sinne tuolla se stunni jutu. Ai perse. Ottakaa missä ne on. Kaikki on siellä. A on tyhjä. A on tyhjä. Okei. Okay. Joku on tuossa alle siis, mutta A on tyhjä. Juoksin kovaa. Juoksin nopea. Wii. Mulla näkyy, että sulla on vaan niinku käsi paikallaan. Joo, se on kun mä hidastin. Tuu toi hitaasti, niin ne kyllä ehtii tänne. Et sä enää pääse plänttää. Mä oon mennyt ihan vitun pitkään. Pääsen. Mä vaan meen. No, sä olis kattoo tänne vai? Vittu, se on siinä ihan takaa. No mä tiedän. Sen olisi pitänyt tappaa, kun sä menit sinne jo.
camera taken out. One enemy remaining. 3 out of 5. You forget, I always play high stakes. Panic, Cypher. Hope you caught all that on camera. Taas tämmönen, ihan nubipoppoa menossa, meillä vasta... Jep, se tuli tohon niinku nurkalle, missä tiesi, jos mä olin, se tuli lataamaan. Niinku, what the heck, Brimmi. No visitors allowed. Display alpha ID patch at all times. Mä haluun ton. Hei. Laitetaan paskan. Älä kato. Joo. Vittu, se kun meni se flashi tonne jonnekin pyllyyn. Mis vitussa ne on? Tää ne on? Okei. Spike down A. That was embarrassing. Se oli jossain... Seconds left. I have retrieved the spike. Last player standing. 10 seconds left. Spike. Näkyy vaan, kun sen pää meni putta. Thanks for the information. Niinku, why would you do that? Miksi me pelataan tämmösiä vastaan? No koska sä pelaat sillä sun accountilla, jonka leveli on. No, muistatko, kuinka paljon me pelattiin turpaa? Tää oli se, tää on tili, millä me oltiin turpaa siellä Cypherilla, mun mielestä. En mä tiedä. Ehkä... I don't know. Ne on ajatellut, että me ollaan niin paskoja, että täytyy pelata tämmösiä helppoja. Mä voisin ostaa, jos joku teistä haluaa ostaa. Jos mulla on aika paljon rahaa. Myykää nopeasti, haluatte. Ei enää. No, kyllä mä hei. No, mä rämpytin. Mä luotin, että se olit sinä, joka painosta. Joku oli midissä, kaksi oli midissä. Sky on midissä. Takana, miksi sä täällä päin olis? Mä tuun täältä päin, miksi sä täällä päin olis? Niin what the heck, miksi sä tänne päin katot? Mä vielä reveilasin sen multilla. No, miten muuten mä tiedän, että se olisi ollut midissä? Mä olin ihan vitu kaukana midissä. En mä tiedä. What the heck? No miksi mä en olisi tappanut sitä, jos mä olisin ollut siellä? En mä tiedä. I don't know. Mä voisin ostaa. Myy. Aikamoinen tarakka. Kenellä? Tuolla ne on. Niin sillä on. Juoksu tarakka. Yes. Saiskohan toi Phoenix? I've got your trail. Oh, kiitos. Hyvä. Nyt voidaan kyllä kiittää. Mitä tapahtuu? En mä tiedä.
missä on kukaan? Kuka on missä? Sky on tuolla hatissa. Tai tuolla mikä vittu. Towerissa? Tower se. That was funny. Jep. No just sitä. Kuoliksesi kukaan? Ei vissi. Mä en tiedä kuoliks noista joku. Siis aake... Jos sun pitää seivaa, niin miksi sä voi antaa vaan mun ostaa? What's the point? Sano se, että sulla on extra credits. Mä jaksa. Musta vittu opin nyt, niin mulla ei näy rahaa. Ota toi ase. Mä otin mun. Niin, toi sake ois voinut ottaa se. Ai vittu, mä en osunut siihen. Oho. Mä muistan jalkaa. Okei. Okay. Milo oppi. Miksi tää teleportailee täällä sen ultilla, kun sille ei edes ole spikea? Why the fuck would you do that? Niinku, mitä sä teet tällä, sä seivaat tän aseen? Meillä on vitusti rahaa, no paitsi mulla, mutta mä saan... Se halus tää hieno skinin se. I don't know. Toi on sen Marshall, koska se otti mun opi. Mä tappoin sen, mä saan assistin. Se on vielä mun toi oppi. Aika hyvä. Mut toi ei ollut hyvä toi piikki. Sen olisi muutenkin pitänyt tehdä se, kun se piikkaa, että se olisi saanut vähän ekstra sekunteja. Joo, mä voin ostaa tänne. Itse asiassa sinä ostat minulle. Kiitos. Ole hyvä. Älkää menkö tästä alkuun. Mä olen tämän trapwiren. Niin, voitte mennä tuolta toiselta puolelta kaalle, jos te haluatte. Saiko hän äsken opin, niin katsi varoa pitkiä suoria. Mitä voitit sä? Midis kävelee joku? Meillä on seinä. Vittu! Voi nyt tulla. Joo, sillä on vieläkin oppi. Se on midis. Kerto menee haastaa, vaikuttaa vaaralliselta. Oh fuck. Nyt kuivataan ne. Vie sen oppia operoin ne kuivaksi. 30 seconds left. Oho. Aikamoinen nahka. Siin tuu ne apiin. Hieno. Okay. Oh my god! Mitä vittua? Mua ei pelata, kunhan mä näen, että jos joku menee edes. Hei! Mä missasin mun flikin. No joo. Mä saan ite opin. Mun sellus oli oikeesti paljon paljon vaarallisempi. Saikohan se mun opi varmaan. Aika lähellä. Voidaan. Mut niillä onkin loppirahat. Ei alko tutkii koloa. Kiertää. Oliks toi sinä vai toinen? Mä tapoin sen. Okei, ei kiertäkään sieltä.
Ai okei. Okay. Oh my god, on vaarallista ottaa toi. Mä sanoin, niillä oli oppirahat. Me plänttää vaan. Ei päihtynyt. On siinä nurkan takaa. On ihan vitu kaukana. Se on peloissaan siellä. Kiitos hiileistä. Jos haluaa assistia, niin sit se on hiili. Se Guardian on oikeesti tosi vaikea se. Mut sä pystyt ykkösellä täppää kaikki. Se on, siihen se on paljon parempi kuin Vandal. Mä en tajuu niinku miten tota... Heti kun mä alan pelaa Valoranttia, niin sit mun aimi katoo. Sit kun mä pelaan videolla, niin OV-tä, niin sit mä taas niinku osaan tähtä ja osun asioihin. Oho! Se on ihan okay. Kaikki kuollut B:l. Sieltäkin olette saaneet yhden tapon B:llä. No Phoenix on sit siellä ylhäällä. Ai on. Joo, se tappuu sinne. Tai sit mä tiedän, tuliko se pois sieltä. One enemy remaining. Good job. Oho. No on vaan vitusti skinei noin toisen, sit noin surkeita. Jep, se on haina tää. Ottaa rahaa peliin jotain niinku, jos osaa pelaa. Ehkä niitten mielestä ne osaa pelaa, sehän onkin se ongelma. Varsinkin ne tietää, että mua kukaan oppii, niitten niinku, se joka haastaa mut sillä Marsalla, sen ei kannatais ostaa sitä shieldia. Mä vaan niinku ihan, se menee ihan turhaa. Kun tapaa sen niinku yhdessä, jos mä asun kunnolla. Mä kuulen koiran. Koira. Sitä ammus sitä. Mä ehtinyt, kun se tuli tuon nurkan takaa. Ärsi. Oikaa tää mennä sinne yksin. Kuka kai tuos? Kuka oli tuos? Kaikki vaan se. Ammus se! Fuck. Kenellä on ulti? Jos ruuso on ulti, niin aina mennä. Katsokaa sinne oikeelle eka, voi saatana. Mä katoin, mut siellä oli vaan smoke. Mä samallakin oli vaan smoke. Olis tyli vaan mennyt sinne clearannut sen. Koska me nyt vetää venää, että smoke katoo. Läntää nopee. Ei. Ei. Mä yritin. Joo. Mä voin nostaa. Mä voin nostaa se Odininki. Osta teille molemmille. Niin te saatte kaikki täydet skillit. Koska mulla on täydet skillit. Täydet skillit kyllä, mutta joo. Okei. Ihan sama. Tässä oli parempaa käyttää. Mitä se haluu? Tää voidaan me allekin mennä. Kumpi? Mennään alle, näin toisin mennään. Miks toi ammuta toi omen? Esa kamalaa. Matkallaa. Tästä ultiin. Aha, mitä vittua mut ammuttiin sit sieltä toisesta suunnasta. Mä käännyin kattoo taakkeen, mistä puolen.
tuli nopeasti sieltä. Ai. Ja vittu nopea. Voi vittu. Miksi toi herätti mut silleen, et... Joo, se herätti mutkin silleen edellisen kerran, kun se herätti henkiin, et mä kuolin heti. Joo. Niinku suoraan siihen kaikkeen eteen vaan. Vitun tyhmä. No me veittaa sen. Oh no. Ne kuolee tohon, toi on niinku ihan turha paikka. Jos kellää teillä vandalia. En mä hii. Oh, no. Ei! Joo, se näki mut silleen, kun jos mä jään siihen, että tähtäämme alle, se onko se uutta, se näkee, mihin mä liikun. Tai se näkee, missä mä olen. Kärkö! Mä puolustetaan! Ei mulla ollut enää aikaa mennä, jos mulla ollut aikaa, niin mä oisin kyllä mennyt. Talking, more doing. Semmosia juttuja tää lukee. Okei. Okay. Alt kuulee jotain ääniä. Spike down A. Tullaan. Hyvä työ, sait monta tappoa. Se on se oven takaa se spike, Ne varmaan kalotti sen. Ei oo. Edelleen maas. Joo, sit ne otti sen. Ui. I am a mountain. No, ne on vähän hieno skin, ei. Niin joo. Miks ne ostaa niitä? Rich kids. Yep. Rich kids. Their dad's money. What's credit card? Yep. Mom's credit card. Mom's credit card. Yeah, this should go. Sitten. Alt kuuluu ääni. Mun trap wired. Ai saatana, 26 asuu mua päähän. Se on vaan 26. Mulla on fantomi jo, what the fuck? Teillä on molemmilla fantomit. Ei tee onkin sen stunni. Okei, no ei, taas! Taas sä kurkkasit sinne. Mä tarvitsin sinne, missä se spike on. Okei, molemmat, kaksi on oikeat. Noniin, kaksi on oikeat, molemmat loput oikeat. Ei juu. Ja se näki läpi. Ja saa se. Lol. Kato, taaskin toi Phoenixilla ability kädessä. What the heck is he doing? Vähän ikään saa aseet. Mä en vielä saanut kertaakaan aseet. Mä ostin äsken vaan light shieldit. Aa, okei, okay, niin sitten. That's why. Totta, että jos saakin ymmärtää, ettei pidä pushaa. Niin voidaan forestackkää tänne alle, koska se on mun trap wired. En. Se on mun trap wired, ainakin hidasta. Jep!
Ah, joku se trappaari. Hyvä työtä. Vittu. Mitä persettää on? Ei, en tappanut. 84. Tuu marsali. Oh no. Voi vittu, kun tää paska on tästä jäljellä. Osuit se siihen? Koska jos sä osit sen, niin kaikki noi on low. Niin kyllä kannattais lähteä hakemaan tätä. Osuit se siihen? Okei. Okay. Ah, taas kurkata abiliteillä. What's the point of this? Miksi ihmiset tekee tätä? Se tuntuu hyvältä idealta. Jos se olisi tuo ase, niin se olisi ehkä nähnytkin tän. Ok, mä en osta vittu mitään. Mä otan light shield. Haluatko sä tuolla tänne B:lle pitää jomman kuuman kulman? Voin tulla. Mihin sä haluat mennä? No, sä oot mennä vaikka... No, tohon. Haluat pitää sen... Aina on... Näkeekö täältä sun luo? Näkee, voi vittu. Ei kun mä vaihdoin paikkaa nyt enää. Niinku täältä. Okei. Okay. Seitsemän kasi siis on vaan. No. Kuuli vähän epäreilua, kun siltä oli ase. Vai... Ai saa, ei ihan, mä olin jo suojassa. Melkein. Se melkein kääntyi siihen. Se lintu menee soi. Miks se kattoo tonne? Kun se näki sen tyypin. No. Mä tein 20 damagea se vaan. Ei, joo, mä tein siis 78 vaan. Nyt mä saan Spectrein ja yhden Trapwiren kaupan päälle. Mä saan kaiken. Ai, mä forsasin äsken. No kyllähän tässä näkee. Täältä ei näe. Joo, tässä kohtaa ei niin, mä menin vähän eteenpäin sitten. Okei, okay, no sun ei tarina alas. Sä voit katsoa me... Joo, mä otan Trapwiren. Voidaan forstakkaa tänne alle. Kunhan toi ei pushaa toi Sage. Niin toi periaatteessa toi B on katsottu. Älä mene sille, voit mennä vaikka pussaa tonne jommankumman mukaan. Vaikka tuonne mielestä tous siinä on, mutta eri suunnassa. Oikein B. Mitiköhän se? Mitä vittuu siinä mun takana oli yks? Mä olin katsoa, ajattelin, että ne vaan on kaikki siinä. 78 kyö. Jep, toi on toi, kun kuulkee, ehkä sä kuulet tuolla tähtäimellä, on tosi vaikea flikkaa noin lähellä. On semmonen putki näkyy siin. Sitten kääntyy sit asti toi paska kanssa. Mun pitäis niinku vetää ton käden sellanen uuuuh. Niin, ei kannata tähtää tossa varsinkin sen seinä edes. Viskaa toi hiiri toiselle puolelle. Asuntoa etsäti. Miks se seivaa jotain vitun ghostia? No okei, nyt sä sai aseen jopa. Se kato haki mun aseen. Menee sitten. Kuuliks sä tonne? Kuolin. Okei. Okay. Mä tain kattoo sit kulmaa. Mä ajattelin, että ne on kaikki siellä. Bella. Ja sitten sä vaan poimin mua selkää. No taas yhden trapwire. Nyt meillä on max loss. Los rahat. Suut tänne B:lle, tulee koko ajan B:lle. Okei, okay, tostina tulee se B:lle, me tarvitaan 3, eikö teille tarvitaan 4? Mä oon täällä. Toi tossa, mihin sä oot menossa tostina? Okei, okay, oot sä se. Voit ottaa. Täältä kuulee niin. Joo, Saki kuoli jo, alle. Droppi. No. Miks sä pussaat, kun sä oot ainut? En mä tiedä. I was dumb.
lampu sulla? Mä en tiedä. Takaa? Ei vissii. Miten se pystyy ampumaan tuolla takaa? On täällä! Miten se ampuu? Mitä? Mä en tiedä. Ultin ultilla? Oh, jos olisi luulti, olisi luulti. Joo, olisi luulti. Okay. No niin. Mitä vittua? Toi kuolee. Ei kuolekaan. Älä pussaa sut aina tänään jäljelle siellä. Joo. Aina ikin pussaa sut yksin. Jos ei tiedä, varsinkaan kun ei tiedä vielä mitään. Nice. Hyvä toastina. Ei osu, ei osu, ei osu. Se olis kyllä melkein. Voi vittu. Se on puolestaan. Toi lähti pois. Toi ei ois yrittänyt tulla tänne mun kaa. Ei niin. Se oli oppi. Ei se tienny myöskään, että sä flashat. En ois kyllä mäkään tienny, tai kuka tahansa. Oli vaikee. En ees kuollu. Mut näki, et mä hyppäsin alas. Joo. Se on totta. A3. Ota vaikka tosta toi ulti, Orbi. Toinen tultu Orbi tässä matkan varrella, jos sä oot nopee. Joo, ne oli silloin, kun mä menin. Mä yritin gigapikkaa, mutta tässä gigapikkaa on niin paljon hitaampaa kuin OVS. Ne oli kanssa siinä, kun mä vaihoin saittiin, niin ne oli kaikki siellä sellaisessa. Garbage ottaa mua kiinni. Sumpussa. Joo, mä näyttää, että on okei, mä menen ottaa tätä. Ei ne kato trappi, niin. En mä ostaa. Ne tietää, että se tuhoutuu. Kai pystyy sitten. Joo. Aa. Pauketta, joo. Joo, ne tappoi minut. Ja loppi. Ei tää puolella. Ei kun just tolle puolelle, minne sä oot menossa. Eli sä menossa midi. Ajattelin, jos ne on tuolla. Vai onks se... En mä nähnyt kuin Skyn. Tossa näkyy Sova ja Ome näkyy alla jo. Kävi vaan pomassa tollasen pienet tunnet. Ja Ruusu on vähän pulassa. Joo. Tas, oi. Meni just ohi. No voi vittu. Älä hyppi. Ikinä ei kannata hyppiä tässä pelissä. Mä oon voittanut 5 putkeä. Vaikka tänne aalle. Eikö tää oo se, joka ampuu ihan vitu monta kertaa? Joo. Ups. Noni. Aika. Maalla sova nähty. Täällä on myös joku.
Vittu varossake! Niin minä. Minä mä uskallan mennä tonne, kun mä kuolen varmaan heti. Mitä ne nyt tekee? Ne vaan juoksee edes takas. Ne on toisaalta sellaiset syssys, et ne kyllä... 30 seconds left. Ahaa, mitä vittu, missä välissä toi tonne ehti? En mäkään. Oi vittu. Ei muuten osu. Miksei se suojaa? Miksei se suojaa? Mitä vitun varten sä teet tossa? Ei muuten ei enää sova. Mut miksei se suojais? Se heittää tuon smokeen. Se tietää missä Sky on. Mä oon defusa. Miksei se suojaa? What the fuck are you doing? Sä mun mielestä kattoo vielä väärään suuntaan. Tätä trapwirea. Elä? Atkul. Niin mä täällä vittu rahat. Onko täällä vittu oppi odottamassa? Tää nytte spawnis. No ei kannata pussaa. Huomenna on mid control, niin ei voi tuoda selkää. B:llä on joku. Sillä on vittu stinger. Kuoli. Ai muussa ruusu. Mikä sä ampunut sitä edes? Siinä oli omen. Et ampunut omeni. Ammuinhan. Mä en osunut siihen. Kyllä ei kuulunut, ammuin. Kun sä... Ei edes kuulunut, kun sä ammuit. No joo. No kyllä mä ammuin. Mä en vaan osunut. Ne oli vitusti rahaa. Sillä ei kyllä ole loppia. Tuli vantaa. Miksi mä en voi laittaa tuohon seinään? En tiedä. Mäkää. On Kroisoksen poika. Vittu! Hattaan niitä. Oh. Ei! Mä en kuollu, sekä ei kuollu. Ei. Mä en saa häviörahaa, kun mä kuolin. Ei, mutta hei, mä voin ulttaa. Siis se on kyllä vähän... En mene meille. Vai onks tää käänteispsykologiaa? Mihin ne menee? I've got your trail. Maro tulee kaaleja. Älä pussa eteenpäin. Voin apua nää kaaleja. Mä menin taakkepäin. No sä ainakin törmäsit muu. Niin, ensi. Sit mä... Ei, spaikki. Spaikki maas. Kuartos nurkas. No thrifti voitto! Mitä drift tarkoittaa? Se, että me ei ostet käytty paljon paskaakaan rahaa. Ja voisit siihen. Se on vähän niinku eko. Nice. Drift.
Ai, mä olin tosi huono. Niin oli minäkin. Tämä oli tosi huono matsi. Nyt voisi. Tämä oli kaksi. Ok, öitä. Öitä. Pelataanko ne valoa, pelataanko jotain muuta? Mitä sä haluat? Onko sulla jotain viikleä?